eloja oli pieni siellä. lasten satuun. Rapu ja Varis. Yhtenä kesäpäivänä äiti Rapu oli järven rannalla ja hänen kanssa oli hänen pieni poikana. Äiti Rapu sanoi, että tässä leikki, me menen järven hakemaan ruokaa. Hyvä. Pikku Rapu leikki järven rannalla, hän kaivoi pientä kuoppaa ja sitten siihen hiekkaa pani. Oli iloinen, hyvin leikki. Yhtäkkiä taivaassa tuli haukka. Varis, iso Varis. Hän kun näki sen Rapun pojan, hän niin kuin kivi putosi hänen päälle ja otti sen nokkaan ja läksi lentämään oman pesän. Pikku Rapu oli huolissaan, miten päästä pois tästä kahvesta. Ja hän käy sitä Varista kiittämään, sanoi, kun sinä olet iso, kun sinä olet kaunis, kun sinä olet voimakas, kun isot ja lämmet ovat sinun siivet. Varis ei mitään sano, vaan eikä nokka avaa. Pikku Rapu jo väsyy viimeisistä voimista sanoi, suuttui ja sanoi, kaunis olet, hyvä olet, mutta hölmö ei vuosien myötä. Varis sanoi, pikku Rapu putosi maahan, just siihen paikkaan, missä oli hänen äiti. Ja äiti itki onnestaan, että pikku Rapu on elossa.